Mulla kävi todella ikävä moka tossa. Mä heräsin tunti sitten ja kello on tällä hetkellä noin 6 illalla. Ja mä päätin, että ainut tapa, miten mä voin korjata mun unirytmin, on valvoa 24 tuntia. Tässä ei ole mitään järkeä, tää on todella aivotonta toimintaa, mutta tervetuloa mun mukaan valvomaan 24 tuntia. Koitetaan keksiä jotain siistiä. Eli tosiaan, kello on nyt 18.04. Huomenna illalla samaan aikaan mä saan mennä nukkumaan. Ja voi myös olla, että mä valvon vielä myöhempään, eli tästä saattaa tulla 30 tunnin valvomisvideo. Tää on niin masentavaa, kun täällä on ihan pimeetä ja porukka on päässyt jo duuneista ja aikaisimmat menee kohta jo varmaan nukkumaan. Himassa. Ai että, täällä on vähän likasta. Ja hei tosiaan vaihoin vähän järjestystä viime videon jälkeen. Mä voin kohta näyttää teille. Nopea ostosten esittely. Ensimmäisenä tarttu mukaan naudan pippuripihvi. Tää on ihan hyvä iltapala. No sit tää ei oo niin terveellinen, mutta vähän ranskalaisia sen kanssa. Yksi pieni limukka toho. Paistopisteeltä ruisleipä. Mehujää ja jäätelö. Sitten vähän vielä proteiinia siihen päälle. Ei nyt mikään siis. Mulla on täällä kotona jotain ruokatarvikkeita, niin tää nyt ei ollut. Tää oli vähän tämmönen, että haetaan jotain, mitä ei ole. Joo, tehtiin aika nopea aikahyppy tossa. Kello on nyt 20.42. Mä äsken kuvasin uuden Fortnite-videon teille. Niin kuin näkyy, otettiin sieltä seasonin ensimmäinen voitto. Let's go! Ja toi Simpsonin seasoni, toi on oikeesti hyvä. Siis mä yllätyin. Tuli niinku taas motivaatio pelaa Forttia. Mut joo, tosiaan nyt mä nopea laitan noin pyykit. Pikkuhiljaa rupeen heräämään tähän päivään. Kello tulee siis jo 9, että normaalit ihmiset rupee menee kohta ja nukkumaan, niin musta vasta tuntuu, että mä oon niinku herännyt tähän päivään. Saan nyt tehdä tosiaan mitä mä keksin. Mä veikkaan, että pari tuntia tos nyt editoin, vähän syön. Voisin ehkä katsoa jotain Netflixiä, koska yöllä nyt ei silleen. Mä en voi yöllä hirveästi kuvata mitään, koska sit mä häiritsen mun naapureita. Joten yöllä mä varmaan vähän teen tommoista editointia ja muuta. Ja heti kun rupee tulee valosaa, niin mun on pakko lähteä pihalle. Eli joskus varmaan niinku 8 aikaa aamulla kyllä lähdetään käymään autolla jossain, koska mä en ole nähnyt päivänvaloa tänään vielä kertaakaan. Mut joo, tää alkupäivä nyt tästä varmaan ei ihan hirveästi tapahdu mitään. Katsotaan sit myöhemmin, että mitä keksitään. Nyt muuten heiton uniapnea-maskin yksi negatiivinen puoli myös lisää. Eli tää pitää pestä säännöllisesti. Ilmeisesti siis viikoittain. Eli nyt on ollut 6 päivää. Mä pesen tän nyt varmuuden vuoksi. En nyt jaksa venää viikkoa. Tää on yksi semmonen tylsä vaihe tässä. Vähän hajusteeton saippua tonne. Sitten vettä tonne kulhaan. Ja sit vaan muljutellaan tuolla ympäriinsä. Kello on 10. Elikkä haastetta mennyt käytännössä nyt 4 tuntia. Kun 6 aloitettiin, mutta hereillä mä oon ollut 5 tuntia. Vähän reilu. Mä en edes muista mun, että mä heräsin. Oliko se oli yli 17 jotain. Ihan sama. Eli mä oon ollut nyt 5 tuntia hereillä. Ei tunnu missään. Luonnollisesti siis olisi tosi outoa, jos nyt tuntuisi tässä vaiheessa jossain, mutta ei tunnu missään. Mä oon vähän tässä editoinut, hoitanut työjuttuja ja todennäköisesti nyt jatkan. Vähän laitan noit verohommia kuntoon tässä nyt ja siitä editoin vielä ton Fortti-videon, minkä mä kuvasin. Kello on nyt 23.43. Naapurit nukkuu, mä en voi niinku enää hirveän kovaa meteliä pitää täällä. Tietysti nyt voin omaa elämää elää, mutta en mä nyt mitään videoita sillä halua kuvata, koska niistä saattaa lähteä vähän kovempi ääni sitten. Niin nyt sitten pitäis keksiä jotain tekemistä. Mä voisin rupea kokkailee kohta. Tää pihvi varsinkin siis näyttää vähän liian hyvällä. Ja sitten voisin ottaa pari tuntia easy tos, en tee mitään. Mun pitää venää kuitenkin jonnekin aamu 8, että aurinko nousee. Ja sen jälkeen mä vasta oikeastaan ajattelin, että mä lähden pihalle. Tän videon se mielenkiintoisin osuus alkaa varmaan tos niinku sanoisin aamu 6 aikaa, kun tavallaan niinku rupee realisoitua se, että nyt on uusi päivä ja mä en oo nukkunut ollenkaan. Sitten vähän editointia. Tuossa samalla pyörii yksi YouTube-video taustalla. Mä en tiedä onko tässä mitään järkeä multitaskätä, mut samalla kuuntelin kun editoin, niin meni aika oikein mukavasti tossa. Pihveistä tuli vähän sitkeitä, mutta ihan ok väri tossa. Kyllä toi nyt varmaan menee. Kello on nyt 3 yöllä ja ei siis yhtään tunnu sillä. Tuntuu, että kello olisi joku, en mä tiedä, no ei 3 yöllä.
Ei niinku väsytä. On vähän niinku, okei, no joo. Huijasin. Ihan semmonen niinku pieni. Mutta mä veikkaan, että ei tuu silleen kunnolla väsyttää ennen ehkä niinku 6. Että tässä niinku vielä 3 tuntia pystys olemaan ihan hyvin hereillä. Ilman niinku mitään. Ja sit niinku kunnon väsymys tulee olemaan joskus 8 aikaa aamulla. Okei. Cut the bullshit. Mua väsyttää. Kello on 5 ja mua väsyttää. Miten tää on mahdollista? Eihän tää pitäisi olla mahdollista. Mä oon herännyt kirjaimesti 12 tuntia sitten. Puoli tuntia, niin ABC Riihimäki aukeaa. Meidän pelastus. Mennään hetkeksi istuskele sinne. Käydään hakemaan vähän kaupasta siitä jotain ja katsotaan mitä keksitään. Jotain pitää nyt aktiviteettia keksiä tähänkin päivään. Tää on kyllä tavallaan siis tosi kiva liikkua tähän aikaan, kun täällä ei oikeesti ole yhtään ketään. Et tästä mä tavallaan tykkään tästä rauhallisuudesta öisin tai aamuisin. Tilannepäivitys. Mä oon juman kautta ABC-parkkipaikalla 6 aamulla. Mitä mä teen mun elämällä? En yhtään mitään. Mitä? Kello on nyt näkyykö se tossa? 6.08. Pieni väsymys iskee päälle ja en tiedä miten mun pitäis nyt selvitä tää. Maha sattuu vähän. Nyt niinku rupee iskeä se väsymys. Ja mulla on tässä vielä niinku 12 tuntia vähintään. Mut en mä tiedä, meitsi nyt nauttii tässä aamulimusta ja katon vaikka vähän TikTokia samalla. En mä tiedä, pitää saada aika kulumaan jotenkin. Tää rupee tulee jo valosaa pikkuhiljaa tää pihalla. Todella kivan näköistä jotenkin. Todella kivan näköistä. Mä kävin tossa tosiaan kuvailemaan vähän TikTokia ja ajelee autolla tunnin verran, kun mä lähdin tosta ABCltä. Nyt mä lähden nopea himaa tästä editoimaan, koska mun pitää saada nyt iltapäiväksi julkaistua Fortti-video. Niin nyt se pitää saada vielä editoitua ainakin tänään. Kello 7.38. Meitsi on himas. Väsymysasteikko 7/10. Tää on niinku semmonen aika vahva tunne, että tekis mieli mennä nukkumaan fiilis. Mä tiedän, että tässä menee joku puoli tunti, niin mä oon ihan pirteä kuin mikäkin. Se menee aina sillä, että ihan yhtäkkiä niin on pirteä olo. Se jatkuu sit pari tuntia, ei väsytä ollenkaan. Ja sit väsyttää taas ihan sikana. Mä editoin tässä tällä hetkellä, että Fortti-video pitää saada iltapäivällä nyt julkaistua. Joo, nyt rupee huomaa. Mun rupee niinku pää hidastuu. Silmistäkin näkee. Rupee väsyttää ihan oikeesti. Vähän jännittää, että mä nukahan tähän tuoliin, mutta jos niinku rupee olemaan kohta niinku lähellä, että nukahan, niin sit mä kun lähden liikkumaan. Kello vetää taas eteenpäin. Siitä niin vähän mäkkisafkaa ja mä lupaan, mä syön paljon terveellisemmin, mitä mä nyt näissä videoissa annan ymmärtää. Että tää nyt oli vaan tän haasteen takia, koska mä en oikeasti vaan jaksanut mennä kauppaan, niin sen takia tuli syötyä nyt vähän huonommin kuin normaalisti. Oi perhana. Niin kello tuleekin jo 2. Elikkä 4 tuntia. Sitten on ohi. Yes. Väsymyksen asteikko. No ehkä 4/10. Ei sille pieni väsymys, mutta enemmän niinku semmonen, niinku, että pää on ihan sekaisin. Tai niinku huomaa, että ei ole niinku niin tarkkaavainen tavallaan. No niin, tajusin käydä tossa just suihkussa. Vähän rupesi olla jo semmonen likainen olo, koska yleensä aina iltaisin mä käyn suihkussa. Mä käyn yleensä noin 1-2 kertaa päivässä suihkussa. Niin nyt oli jo vähän pidempi aika kun ei ollut käynyt ja rupesi tuntua semmonen pieni hiki tuolta noin iholla. Nyt on freesi ollut ja tajusin myös, että en oo pessyt hampaita. Ja pieni shokkitila päällä, koska en mä oo niinku tajunnut. Mä oon yleensä aina pessyt hampaat silloin kun mä oon herännyt ja mennyt nukkumaan, niin nyt kun mä en oo mennyt nukkumaan eikä mä oon herännyt, niin en mä oo muistanut pestä niitä. Kello 15.46. Vielä mennään, vielä taistellaan. Ei tää ainakaan tällä hetkellä oo paha. Ihan hyvin voisin valvoa vielä lisää. Joo, tästä tosiaan vielä vähän pikkukuvaa editoin tulevaan videoon. Ja itse asiassa kello rupee lähestyä. 17.55. Eli 5 minuuttia haastetta jäljellä. Me ollaan nyt tosiaan siis oltu jo, mä heräsin noin 5 about mun mielestä. Me ollaan nyt oltu kohta 25 tuntia hereillä. Ja mä oon nyt vähän pahoilla, niin mä en oo ihan hirveästi tässä enää niinku iltaa kohden, siis kello tulee 6. Mut en oo siis ihan hirveästi mitään kuvailua. On ollut niinku aivot ei oo vaan enää toiminut ja muutenkin siis tää vlogaaminen, niin tää on vähän haastavaa, koska mä en oo ihan hirveästi tätä vielä tehnyt. Mutta toivottavasti tässäkin hommassa ruvetaan pikkuhiljaa kehittymään.
Tosiaan 5 minuutin päästä haaste on virallisesti ohi. Mä tuun todennäköisesti olemaan vielä pari tuntia hereillä, että mä saan sen 30 tuntia täyteen. Niin, no mä yritän olla sen 30 tuntia. Et jos te haluatte nähdä, kun mä yritän olla vaikka 50 tuntia, tai sitten semmonen video, missä mä yritän valvoa mahdollisimman pitkään, että siinä ei ole mitään aikarajaa, niin semmonenkin voisi olla ihan hauska toteuttaa. Että tommonen 24 tuntia nyt toi on oikeasti aika helppo. Mä en näe tossa hirveästi mitään haastetta. Toi meni yllättävän helposti. Ja tällä hetkellä mua ei väsytä siis yhtään. Siis mä oon ihan täynnä virtaa tavallaan. Mulla ei ole semmonen fiilis, että mä haluaisin mennä nukkumaan, mutta mulla on semmonen fiilis, että aivot ei vaan toimi. Että ne on sillä tavalla väsyneet. No niin, haaste on virallisesti ohi. Se on mennyt vähän ylikin. Mä en tiedä tarkentaako tää. Kello on 18.12. Eli mä oon nyt ollut noin 25 tuntia. Vissiin vähän päälle hereillä omien laskujen mukaan. Ja tässä nyt vielä varmaan pari tuntia tuun olekin. Mutta tavoite on nyt vedetty. Yli 24 tuntia. Sain korjattua nyt toivottavasti mun unirytmin. Saan nyt tähän, että monelta mä oikeasti menen nukkumaan ja monelta mä tuun heräämään. Tavoite on herää joskus 9 aikaa huomenna aamulla ja mennä nukkumaan tossa pari tunnin päästä. Morjesta taas! Hei! Haasteesta on kulunut nyt noin viikko ja mitä oikeastaan sen jälkeen tapahtuu, kun mä laitoin kamerat pois, niin mä valvoin vissiin 30 tuntia, koska mä menin nukkumaan yöllä tai illalla 11 aikaan, eli se oli tasan 30 tuntia. Seuraavana päivänä mä heräsin 10, eli mä nukuin noin 11 tunnin yöunet. Olo oli ihan virkeä, mutta mulla meni varmaan 3 päivää sen jälkeen, niin mun unirytmi oli taas ihan huono, eli en mä oikein hyötynyt tosta mitään. Mut hei, tosiaan, jos haluatte nähdä tämmösiä haasteita myös tulevaisuudessa, niin kommentoikaa tonne alas. Ja haluaisitteko te nähdä mieluummin videon, missä mä yritän valvoa 50 tuntia, vai sitten yritän valvoa niin pitkään kuin on fyysisesti mahdollista, niin senkin mä haluan tietää. Mutta jep, meitsi on Eskulive ja me nähdään seuraavan videon parissa, ja siiasti se on moro.